Moikka! Lähdetään vahvistamaan meidän reisiä ja pakaroita. Ja me aloitetaan niin, että tulet leveä haara-asentoon, jalkaterät ulospäin ja polvet osoittaa samaan suuntaan varpaiden kanssa. Kädet on edessä. Lähdetään täältä joustamaan alas ja ylös. Alas ja ylös. Koita pitää selkä suorana koko ajan. Hyvä. Ja menet niin alas kuin mahdollista. Ja sitten koitetaan välttää sitä, että yliojennetaan polvia, vaan tuot polvet ylhäällä neutraaliin asentoon. Jos sulla on yliliikkuvat nivelet, niin kuin mulla on, niiden kanssa pitää olla tarkkana. Eli ei yliojenneta, luonnollinen ojennus sieltä. Hyvä. Vielä muutamat toistot näin. Tosi hyvä. Ja seuraavaksi joustetaan 3 alas. Eli joustetaan 3 kertaa tänne alas. Ja tullaan ylös. 3, 2, 1 ja ylös. Just näin, jatka vielä. Hyvä, me ollaan puolessa välissä. 5 kertaa vielä. Jousta alas. Hyvä. 2 jäljellä. Viimeinen kerta. Upeeta, tullaan ylös ja vähän ravistellaan jalkoja. Seuraavaksi tehdään vähän pakaroille töitä. Tullaan konttausasentoon. Ja jos sulla on raanteiden kanssa ongelmia, niin laske kyynärpäät alas. Hyvä. Sitten ranteet on olkapäiden alla. Polvet on lantion alapuolella. Me lähdetään ensin ojentamaan jalkaa suoraksi. Tehdään vasen jalka ensin, vasen puoli ensin. Rutisat vatsan alle ja ojennat taakse. Rutistus ja ojennus. Huomaatko, mulla on nilkka koukussa? Hyvä. Jatka omaa tahtia näin. Vielä vaan. Hyvä, saadaan sieltä hyvin se iso pakaralihas töihin. Tää ottaa mukavasti myös ne alaselkää, vahvistaa sun alaselkää samalla tosi kivasti. Takareitsi saa myös oman osuutensa tästä. Vielä tehdään 5 kertaa vielä. Hyvä. 2 kertaa vielä. Loistavaa työtä. Ja me vaihdetaan toinen puoli. Heti kun olet valmis, ala vaan tekemään. Teet ihan omassa tahdissa. Jos sulla on paljon virtaa tänään, voit tehdä vähän nopeammin. Tai sit jatkat rauhallista tahtia. Pääasia, että me ollaan liikkeessä koko ajan. Koko ajan koitetaan pysyä, tai 10 minuuttia mitä me tehdään, koitetaan pysyä se liikkeessä. Hyvä. Erittäin hyvä. Meillä on 5 jäljellä vielä. 5, 4, 3, 2, 1 ja viimeinen kerta. Hyvä. Sitten tullaan sieltä ylös. Voit vähän taputella pakaroita. Tullaan ylös. Jatketaan reisillä. Tuo jalat yhteen. Ja mennään kyykkyyn. Kädet on taas irti vartalosta. Ja nyt me mennään niin alas kuin mahdollista. Me lähdetään vaan näpäyttämään vuorotellen varvas jalka sinne sivulle. Näpäytät varpaan sinne sivulle. Ja tuut aina takas keskelle. Hyvä. Reidet, pakarat saa kyytiä. Vielä mennään. Todella hyvä. Jatka vielä omassa tahdissa. Hyvä. Vielä vaan. Mitä enemmän olet alhaalla, sen tehokkaammin tuntuu. Tehdään vielä 4 kertaa. 4, 3, 2, viimeinen kerta ja tullaan ylös, ravistele jalkoja. Mennään tekemään yhdet liikkeet vielä sinne alas. Nyt me mennään kyljelleen. Voit nojata sinne päätä sinne kämmeneen. Alimman jalka on koukussa ja päällimmäinen jalka on ojennettuna, nilkka on koukussa.
Toinen käsi voi olla, vapaa käsi voi tulla sinne vartalo eteen tukemaan liikettä. Nyt me lähdetään tekemään tämmöistä pyöritysliikettä. Piirrät isoa ympyrää jalalla. Tosi hyvä. Annat mennä vaan. Tehdään 5 kertaa vielä. Viet jalkaa etukautta ylös, taakse ja alas. Taitaa olla kerta vielä. Ja sitten me vaihdetaan suuntaa. Takakautta eteen. Ylös, eteen ja alas. Just näin. Koita tehdä iso liike. Todella hyvä. 4 vielä jäljellä. 4. 3. 2. Ja viimeinen kerta. Upeeta. Ja sitten laske jalka alas. Vaihdetaan toinen kylki. Sama juttu. Nojaat kämmeneen. Alimmainen jalka on koukussa. Ja sitten oikea jalka ojennettuna. Me lähdetään piirtämään ympyrää ensin etukautta ylös ja taakse. Hyvä. Tuu vähän tälleen kyljelle, niin mä potkaisen seinää. Vielä vaan. Hyvä. Koita piirtää ja tehdä isoa liikettä. Tosi hyvä. Tee vielä 5 kertaa. Hyvä. Ja sitten me vaihdetaan suuntaa vielä. Suunnanvaihto. Saadaan sieltä hyvin iso pakaralihas, reiden loitonta ja tekee töitä. Erittäin hyvä. 5, 4, 3, 2, 1 ja viimeinen kerta. Upeeta, hienoa. Ja taputtele kunnolla pakaroita, tullaan vielä ylös. Taputtele pakaroita oikein kunnolla. Ja tehdään vielä viimeinen liike. Hyvä. Nyt me mennään niin, että jalat on yhdessä. Mennään kyykkyyn ja jalka menee sivulle vuorotellen. Alas kyykkyyn ja sieltä sivulle nosto. Jalka nousee sivulle vuoron perään. Tosi hyvä. Vielä vaan. Mene taas niin alas kun pystyt. Kädet irti vartalosta. Kaksi kertaa vielä. Upeeta. Me loppuun asti ja tuu sieltä ylös. Ravistellaan kunnolla sieltä jalat. Tehdään pienet venytykset sinne etureisille. Ottaa vähän tukea seinästä tai laittaa käden sinne sivulle. Ravistele ja tehdään toinen puoli. Tukijalka voi olla kevyessä koukussa. Hyvä. Ravistele. Taputtele vähän pakaroita. Hei, kiitos kun olit mukana. Nähdään seuraavassa videossa.